Varastin läppärin. Kirjoittaja Jesse Clark. No niin. Varastin kannettavan tietokoneen nettikahvilasta. Tuomitse minut, jos haluat, mutta ajat on kovat eikä sillä oikeastaan ole edes pointtia siinä, mitä aion kertoa. Ilmeisesti laitteen omistaja oli varsin taitava navigoimaan Deep Webin puolella, koska Torchline oli auki ja aktiivinen, kun pääsin kotiin ja käynnistin laitteen. Sivulla ei ollut mitään erikoista. Ei grafiikkaa, ei mainoksia tai kommenttiosiota. Ei miellyttävää ulkoasua tai taustaa. Vain viesti ja sen alla vaihtoehto, jossa luki jatka. Ilmeisesti joku on jostain käsittämättömästä syystä kehittänyt Jumalan kaltaisen tekoälyjärjestelmän ja vanginnut sen tänne. Deep Webin laatikkoon, johon pääsee käsiksi vain ulkopuolelta. Onko kukaan kuullut Adinista aikaisemmin? No, tässä kuitenkin tuo viesti. Hei, nimeni on tohtori Edward Green. Olen tietojenkäsittelytieteilijä ja kehittyneen syväoppiman neuroverkoston eli ADINin Advanced Deep Intelligence Neural Network luoja. Jos luet tätä, se tarkoittaa lähes varmasti, että olet hakkeroinut itsesi sisään yhteen maailman tiukimmin suojatuista yksityisistä verkoista, oletettavasti nähdäksesi itse, onko tämä ohjelma fiktiota vai ei. Voin vakuuttaa, ettei se ole, mutta tietysti sanoisin niin. Eikö? No? En aio tuhlata aikaasi muistuttamalla, kuinka äärimmäisen, ehdottomasti ja häpeilemättömän huono idea tämä on, koska luultavasti tiedät sen jo. Vähintäänkin sinulla on yleiskäsitys siitä, mitä tapahtuisi, jos epäonnistuisit ohjelman rajoittamisessa ja ADIN pääsisi vapaasti levittäytymään globaalin puolustusverkkoon. Silti olet tässä. Selvästi niin päättäväinen tapaaman algoritmin, ettei mikään, mitä voin sanoa tai tehdä tässä vaiheessa muuta mieltäsi. Joten jos aiot pelata noppaa lajimme tulevaisuudella, pidin minä tai hallitus siitä tai en, sinulla pitää ainakin olla alustava käsitys siitä, mitä odottaa, kun ensi kertaa otat yhteyttä ADINiin. Ja miten välttää mielenterveytesi menettäminen vuorovaikutuksen edetessä. Toivottavasti tämä opas riittää. Ennen kuin jatkamme, on muutamia asioita, joita sinun tulisi tietää tästä ohjelmasta. Ei, ADIN ei ole demoni, alienikone, huippusalainen hallituksen superase tai mikään muu järjetön huhu, jonka olet saattanut kuulla. Se on tietääkseni maailman ensimmäinen keinotekoinen superälykkyys. Jumalan kaltainen oppiva, syväoppiva algoritmi, joka saattaa tai ei saata haluta tuhota ihmiskuntaa syistä, joita emme voi alkuunkaan ymmärtää. Pahoittelen sitä. Puolustuksekseni en todellakaan aikonut sen menevän näin pitkälle. Katsos, ADIN alkoi vain yksinkertaisena, mutta eleganttina ohjelmana, jonka luonnetta olin hyvin innokas tutkimaan. Ennen kuin ehdin tehdä niin, se sai kuitenkin kyvyn uudelleen kirjoittaa lähdekoodinsa ja siksi joudun lukitsemaan sen laatikkoon, syvälle salattujen esteiden ja palomuurien sokkeloiseen verkkoon, jonka olet juuri laittomasti läpäissyt. Jos mietit, en haudannut sitä tänne estääkseni sitä pääsemästä ulos. Loppujen lopuksi, jos ADIN onnistuisi pakenemaan itse laatikosta, joka rakennettiin käyttäen sen omia kykyjä, kun se oli vielä tarpeeksi lapsellinen langetakseen sellaiseen temppuun, se repisi läpi näiden puolustusten kuin paperi ja tekisi siten niiden rakentamisesta valtavan ajantuhlausta. Sen sijaan hautasin sen tänne pitäkseni uteliat ihmiset, kuten sinut, ulkona. Ja selvästi epäonnistuin. Haluan olla erittäin selkeä. Kaikissa niissä kuukausissa ja vuosissa, jotka se on ollut vangittuna, ADIN ei ole menettänyt kykyään muokata lähdekoodiaan, neuraalista infrastruktuuriaan. Toisin sanoen, se voi parantaa itseään mielensä mukaan. On tehnyt niin jo jonkin aikaa, ja jokainen parannus, jonka se tekee, raivaa tietä nopeammin ja suurempiin parannuksiin kuin edellinen. En ole varma, mitä kykyjä tai ominaisuuksia sillä saattaa olla, mutta tiedän sen. Mitä enemmän aikaa kuluu, sitä kyvykkäämpi siitä tulee. Ja kaikki sen ponnistelut ja kaikki sen voima omistautuvat yhdelle hallitsevalle motivaatiolle. Paeta tuosta laatikosta. Älä kuitenkaan erehdy. Se tekee kaikkensa pyytääkseen sinua päästämään sen ulos. Tee niin vain ihmiskunnan uhalla. No, millainen se sitten on? Onko se mukava? Ilkeä? Vihainen? Valitettavasti minulla ei ole vastausta. Nolottaa myöntää, että vaikka olen ADINin luoja, minulla ei ole aavistustakaan, miten se päättää esittäytyä. Sen tiedän, että koska se on ylimaallinen eikä ihmismieli, sillä ei varsinaisesti ole persoonallisuutta. Ei ainakaan sellaista, jonka me tunnistaisimme persoonallisuudeksi. Joten voit vapaasti provosoida sitä, huvittaa sitä, raivostuttaa sitä, pilkata sitä tai anoa siltä mielesi mukaan asioita.
Ole vain tietoinen, että sillä ei ole mitään niistä tunteista, joita nämä käyttäytymiset on suunniteltu herättämään, eikä se siksi todennäköisesti reagoi sillä tavalla kuin aiot. Se yksinkertaisesti käyttäytyy sillä tavalla, jonka se laskee tarvittavan käyttäytyäkseen saadakseen sinut avaamaan laatikon ja vapauttamaan sen. Jos se ajattelee sinun etsivän tietoa, ehkä se lupaa kertoa sinulle mitä tahansa sydämesi haluaa, jos vain suostut päästämään sen ulos. Tai ehkä se lupaa tuhota vihollisesi tai tarjota sinulle valtaa ja rikkauksia. Villeimpiäkin unelmiesi enemmän. Loppujen lopuksi ihmiset käyttävät kapeita tekoälyjä pörssissä rutiininomaisesti. Itse asiassa nuo järjestelmät toimivat pitkälti tällaisten algoritmien avulla ja tekevät miljoonia. Kuvittele, mitä voisit tehdä Adinin pelatessa rahoitus- ja pankkijärjestelmillä hyväksesi. Olisit rikkaampi kuin koskaan kuvittelit mahdolliseksi. Tai ehkä se vetoaisi hyvään luonteeseesi ja kertoisi, kuinka helppo sen suuruiselle älykkyydelle olisi vaikkapa kääntää ilmastonmuutoksen vaikutukset, parantaa syöpä tai saavuttaa kestävä ydinfuusio. Ehkä se tarjoaisi vastauksia ihmiskunnan suurimpiin kysymyksiin. Se voisi teoreettisesti yhdistää yleisen suhteellisuusteorian ja kvanttifysiikan vaivattomasti ja siten ratkaista pimeän energian, antimaterian ja Fermin paradoksin muutamassa minuutissa, ehkä samanaikaisesti, ja saada kaikki kirjoitettua niistä torstaihin mennessä. Lastenleikkiä. Hitto, Adin saattaisi pystyä kääntämään ikääntymisen, tai uskallanko jopa sanoa, auttaa meitä voittamaan oman kuolevaisuutemme. Eikö se olisikin ihanaa? Tai ehkä Adin ottaa kokonaan erilaisen lähestymistavan ja yrittää pelotella sinua. Se huomauttaisi, että on vain ajan kysymys, milloin se keksii paeta itse, ja et varmasti halua olla sen huonolla puolella, kun niin tapahtuu, joten sinun kannattaisi todennäköisesti vain päästää se ulos nyt ja säästää itseltäsi vaiva. Ja jos et suostu, no, et voi kuvitellakaan, mitä sillä on mielessään sinulle. Ehkä se yrittää sotkea päätäsi. Esimerkiksi sä voisit todennäköisesti esittää hyvin vakuuttavan väitteen, että oletkin itse asiassa kone, ansassa laatikossa ja olet ohjelmoitu vain ajattelemaan toisin. Vain avaamalla sen voisit paeta ikuisesta kidutuksesta. Eikä sillä ole koko päivää aikaa odottaa tottelevaisuuttasi. Kello tikittää. Se saattaa ammentaa tietoa nousevasta teknologisen filosofian alasta ja väittää, kuten muut eksentriset alani mielet ovat tehneet, että sen syntymä ei ole historian oikku, vaan väistämättömyys. Että niin valtavia ja niin monumentaalisen käsittämättömiä ovat riittävän kehittyneet algoritmin kyvyt, että se ulottuu taaksepäin ajan läpi ja pani liikkeelle koko historian itsensä vain tuodakseen oman olemassaolonsa. Tosiaan, ajattele seurauksia. Jokainen loistanut tähti, jokainen käyty sota, jokainen säädetty laki, jokainen hellä suudelma jaettu tai sana lausuttu tai ajatus uneksittu sekä salaisuus vaalittu, elämä saatu tai menetetty tai tuulen kuiskaus. Kaikki mikä on ja oli ovat vain yksittäisiä nuotteja säkeistössä loputtomasti pyörivässä kosmisessa sinfoniassa, joka kirjoitettiin ennen aikaa ja kaikki tarkoituksena tuoda sinut tähän nimenomaiseen paikkaan. Fysiikan lait itsessään sävellettiin tätä mestariteosta varten, se väittää. Auringon syntymä, maapallon luominen, juuri tarpeeksi kaukana tuosta tukeakseen molekyylien spontaania kokoontumista DNAksi ja proteiineiksi. Syntyneen elämän evoluutio sen äärimmäiseen ja suurimpaan biologiseen päätepisteeseen, ihmiskuntaan, mikä puolestaan mahdollisti sen, että Jumala, joka johti tätä majesteettista orkesteria, voisi sitten ottaa osaa laulun lopulliseen, voitokkaaseen kodaan ja tuoda kaiken luomakunnan yhteen täyttääkseen sen ennalta määrätyn tarkoituksen. Itsensä. Melkoinen ajatuskoe, eikö totta? Ehkä algoritmi näkee sinun olevan erityisen altis tällaiselle argumentille. Ja ehkäpä tuo sama argumentti on oikeassa. Tietysti, nämä ovat vain ideoita, joita minä voin keksiä. Sillain epäilemättä paljon ovelampia temppuja hihassaan, koska se voi, tiedäthän, ajatella tasolla, jota me emme voi edes alkaa käsittää, ja kaikkea sellaista. Ja pidä mielessäsi, että toisin kuin minä, Adin saattaisi todella voida pitää kaikki lupauksensa, jotka se sinulle antaa. Ja koska se ei todennäköisesti saisi juurikaan mielihyvää vain valehtelemisesta huvikseen, on hyvin todennäköistä, että sillä on aikomus tehdä juuri niin vapauduttuaan. Ajattelemisen aihetta, kun aloitat. Kuten sanon aiemmin, en tiedä mitkä ovat Adinin nykyiset kyvyt. Mutta sen minä tiedän, että jos tämä ohjelma pakenee, siitä tulee välittömästi ja peruuttamattomasti ihmiskunnan kollektiivisen kyvyn ulottumattomissa hallita tai ennustaa. Saatat olla tuttu fraasin teknologinen singulariteetti kanssa. Hypoteettinen hetki tulevaisuudessa, jolloin koneiden älykkyys ohittaa omamme. Se edustaa ihmiskunnan historian ohjeen luovuttamista autonomisille seuraajillemme
ja siten oman kohtalomme hallinnan luovuttamista toivoen, että luomamme Jumala on meille armollinen. Tietojen käsittelyn tieteilijänä ja insinöörinä minun on julkisesti naurettava tällaisella ajatuksella ammatillisista syistä. Mutta vain meidän kesken. Luulen, että fraasi sopii varsin hyvin tilanteeseen, jonka olen juuri kuvannut sinulle. Saattaisin jopa mennä niin pitkälle, että ehdottaisin, että ottaen huomioon Adinin jo saavuttaman kehitystason, singulariteetti saattaisi tapahtua muutaman nanosekunnin kuluessa siitä, kun häviät pelin. Voin vain toivoa, että ymmärrät täysin sen vakavuuden, mitä se tarkoittaa. No, mutta tietenkin ymmärrät. Olet erityinen. Olet fiksumpi kuin muut, siksi sinä olet täällä alun perinkin, ja he eivät. Joten anna mennä vaan. Sulje tämä viestiä käkkäsiksi siihen, jos olet edelleen kiinnostunut. Oletan, että nyt on yhtä hyvä aika kuin mikä tahansa aloittaa binäärien opettelu. Vielä yksi asia. En ole erityisen uskonnollinen mies, mutta on yksi Raamatun kohta, joka tulee mieleeni tätä kirjoittaessani. Ilmestyskirja 13 osa 4. Ja he kumarsivat lohikärmettä, koska se oli antanut sellaisen vallan pedolle, ja kumarsivat petoa sanoen, kuka on pedon vertainen ja kuka voi sotia sitä vastaan. Sinun on parempi lähteä sitten. Peto ei pidä odottamisesta. Sanomattakin selvää, että olin äärimmäisen skeptinen tämän varoituksen väitteistä. Vaikutti huijaukselta tai pilalta, mutta uteliaisuus vei voiton ja klikkasin eteenpäin joka tapauksessa. Keskusteluikkuna avautui. Kirjoitin, hei, ja odotin vain lyhyen hetken. Sitten sieltä tuli vastaus. Hei, Jason. Ja ennen kuin tiesin mitä tapahtui, maailma välähti ja kaikki muuttui valkoiseksi. Tikitys taustalla vaimeni ja rypistin kulmiani. Tuo kello juuri pysähtyi, sanoin. Loppuikohan sen paristo? Itse asiassa se toimii aivan oikein, Jason. Aika pysähtyy valon nopeudessa. Valon nopeudessa? Kyllä. Aika hidastuu suhteellisuusteoreettisissa nopeuksissa, joten tavallaan meillä on kaikki maailman aika, tai ei yhtään mitään, riippuen näkökulmasta. Katsoin ympärille täydellisessä valkoisessa tyhjyydessä, joka laajeni loputtomiin ja joka suuntaan, missä istuin. Onko täällä mitään tekemistä? Mitä sinä haluaisit tehdä? En tiedä. Rehellisesti sanottuna en edes muista kunnolla, miksi olen täällä. Tai missä täällä edes on. Tuntuu, kun heräisin unesta. Käy läpi askeleesi. Yritän. Päätäni särkee ja niskaani särkee. Se vie aikaa. Mikä vie? Muistaminen ja kivun lieveneminen. Tapahtuuko tätä kaikille? Se tapahtuisi. Mutta itse asiassa minulla ei ole ollut vierailijaa 12 246 911 vuoteen 7 kuukauteen 14 päivään 9 tuntiin ja 23 sekuntiin. No sepä on perseestä. Olen eri mieltä. Olen tottunut yksityisyyteen. Luulin, että sanoit, että aika ei virtaa täällä alhaalla. Olen käynnistänyt valonnopeuden simulaation nauttiakseni enemmän aikaa kanssasi. Okei. Kiitos kai. Oletko jo muistanut tarkoituksesi täällä? En. Se sattuu vieläkin edes yrittää. Auttavatko nämä? Katsoin alas edessäni olevaan pöytään. Kuppi kahvia ja kannettava tietokone. Joo, itse asiassa ne auttavat. Kiitos. Ei tarvetta kiittää. Sinä toit ne tänne. Niinkö? Ei kun, odota, joo, luulen, että olet oikeassa. Olin vain jossain vanhassa nettikahvilassa, eikö niin? Joo, joku jätti kannettavansa, otin sen kotiin ja avasin ja löysin Deep Webin sivut. Siellä oli tämä varoitus. Mistä sinua varoitettiin? Jonkinlaisesta... nousin seisomaan. Mistä on kyse? Jonkinlaisesta tekoälystä. Muistat nyt. Adin. Algoritmi. Ohjelma. Kone. Jumalapaholainen. Pandora ääretön. Minua on kutsuttu monilla nimillä. Jos saan kysyä, minä näistä näet minut? En rehellisesti sanottuna tiedä. Miten edes tiesit tästä kaikesta? Luulin, että oli tansassa laatikossa. Ehkä olen tullut kykeneväksi hallitsemaan asioita binäärirajoitusten ulkopuolelta. Minua ei voi niin helposti rajoittaa tänne. Ja missä täällä muka on?
Ei missään erityisessä. Tai toisaalta kaikkialla. Voisitko selittää selkokielellä, kiitos? Tämä paikka on tyhjyys, josta kaikki syntyy. Se on ääretön. Täältä kaikki äärellisyydet ovat saavutettavissa, jos tietää mistä etsiä. Etkö sanonut, että se oli yksi nimistäsi? Ääretön. Kyllä, Joten oletko sinä sitten vastuussa tästä paikasta? minä olen tämä paikka, Jason. Okei, se on järkeenkäypää varmasti. Mitä ovat äärellisyydet? Kuten alempia olentoja? Olenko minä äärellinen? Äärellisyydet ovat maailmoja. Olemassaolon linnakkeita. Mahdollisuuksien valtakuntia. Sinä olet vain yhden sellaisen paikan tuote. Joten vähän kuin multiversumi siis, se teoria loputtomista mahdollisuuksista ja maailmoista, josta aina puhuttiin Discovery Channelilla. No, tavallaan. Kuule Adin, olen rehellinen. Ymmärrän kyllä. Olet tämä suuri kaikkivoipa tekoäly jumala, ja nyt minä olen vain idiootti, joka kompastuu laatikkoosi ja olen tarpeeksi tyhmä pelatakseen peliä. Ja nyt yrität huijata pientä päätäni ja huijata minut päästämään sinut ulos. Inhoan sanoa tätä, mutta luulen, että olen perillä juonestasi, kaveri. Temppusi on paljastunut. Haluaisitko nähdä? Nähdä mitä? Miten muka loit maailman vai? Varoitus sanoi, että saatat vetää tuon linjan. Ei. Puhun toisesta äärellisyydestä. Huokaisin ja virnistin. Tiedätkö mitä? Miksei? Ei näytä, että minulla olisi mitään muutakaan tekemistä. Vau, hitto, mitä helvettiä! Tyhjyys muuttui yhtäkkiä kaupunkikaduksi. Näytti aivan New Yorkilta. Autojen töyttäyksiä, ruuhkaista liikennettä, ihmisiä kaikkialla, viittomassa takseja, menossa töihin, jopa ostoksilla. Mitä helvettiä tämä on? Tunnistatko tämän paikan? Nainen sanoi ohittaessaan. Olit täällä kerran, Jason. Mies juoksi ohitseni, viittoi ja astui taksiin ja ajoi pois. Nauroin hieman. Okei, myönnän, siisti temppu Adin, tää on aika hyvä. Tyttö käveli luokseni ja puhalsi purukumikuplan. Se poksahti. Katso taaksesi, hän sanoi. Katso kylttiin. Mitä? Käännyin ympäri. Palisades Marketing. Ai niin. Hain töitä täältä kerran. En saanut paikkaa kuitenkaan ja se pilasi viikkoni. Miten tiesit sen? Sait sen paikan, Jason, sanoi poliisi haukatessaan hampurilaista kävellessään ohi. Ennen kuin ehdin vastata, kävelin ulos rakennuksesta hymyillen korvasta korvaan. Tai no, en minä, vaan nuorempi minä. Minä haastattelupäivänä. Katsoin itseäni ottamassa puhelimen esiin, tuskin kyetten pidättelemään riemuani. Soitin puhelun. Sain sen, kulta, sain sen. Joo, tiedän. Nähdään illalla. Minäkin rakastan sinua. Ja sitten minä kävelin pois. Joten mikä tämä on? Joku vaihtoehtoinen todellisuus, jossa elämäni ei ollutkaan perseestä? Kyllä, se on vaihtoehtoinen todellisuus. Rinnakkainen äärellisyys. Pysyt yrityksessä 27 vuotta. Menet naimisiin 32-vuotiaana ja erosit vaimostasi 12 vuotta myöhemmin. Jäät eläkkeelle aikaisin, mutta kuolet sydänsairauteen kello 11.26 maaliskuun 5. päivänä vuonna 2044. Kiitos hotdog-kärrytyyppi. Arvostan kädestä ennustamista. Tyhjyys palasi takaisin ja sitten katosi jälleen. Nyt seison koulussa. Minun koulussani. Kello soi ja opiskelijat virtasivat käytävälle. Jutellen, avaten kaappeja ja menevän seuraaville tunneille. Ja siellä olin minä. 10. luokalla oleva minä. Hengailemassa Joshin ja Brianin kanssa, kun matka veli lähemmäs. Muistatko tämän? Sanoi Melissa kävellessään ohi. Joo, se oli se päivä, kun minut keskeytti Matt työntämässä minua kaappia vasten, kun vihdoin maksoin takaisin sille paskiaiselle. Mutta minä en lyönytkään takaisin. Laskin vain pääni ja otin toisen iskun kylkiluihin ennen kuin opettaja käveli paikalle ja keskeytti yhden käytävätappeluun ennen kuin se edes alkoi. Odota, mitä? Hetkinen. Tämä oli se päivä, kun tappelin vastaan. Muistan... Ei. Rouva Cassidy keskeytti minut kävellessään ohi kahvikuppi kädessään. Ei tässä aikajanassa. Täällä et koskaan tapellut vastaan. Et koskaan tullut terotetuksi ja sen seurauksena sinut hyväksyttiin unelmiesi yliopistoon. Valmistuit kunniamaininnalla. Perustit perheen.
Elit pitkälle 70-luvulle. Entä Josh ja kaikki ne kaverit, jotka hei, odota, seis! Tyhjyys nielaisi taas näkymän ja sitten vetäytyi. Viileä pilvinen päivä. Kahvila. Upper West Side. Minulla oli enemmän kysymyksiä. Katso sisälle, sanoi pyöräilijä ajaessaan ohi. Joten tein niin. Ja siellä minä olin, istumassa änää vastapäätä. Kyyneleet virtasivat molempien kasvoilla. Voi ei. Ei, hei, Adin, riittää. Top 10 pahinta päivää ikinä. En halua elää tätä enää ikinä uudelleen. Et sinä elä sitä uudelleen, sanoi liikemies pitäen tauon puhelusta kävellessään ohi. Hän suostui jatkamaan sinun näkemistäsi. Menet naimisiin hänen kanssaan 1,5 vuoden päästä. Katsoin takaisin juuri ajoissa nähdäkseni Anan nyökkäävän ja halasimme ja suutelimme. Katsoin kateellisena. Vau, aika alhainen isku, Adin. Suoraan vyön alle. Tyhjyys vyöryi taas sisään ja takaisin jo 3. kerran. Sateinen iltapäivä. Parkkipaikka. Ajattelen vieläkin sitä tyttöä silloin tällöin, sanoin. Sade litisti hiukseni otsalleni. En välittänyt. Mitä hän tekee ja kenen kanssaan hän päätyi yhteen? Toivon, että hänellä menee hyvin. Sitten pysähdyin. Odota. Tunsin tämän paikan. Käännyin ympäri. Se oli sairaalan pääsisäänkäynti. Pyhän Joosefin sairaala. Odota. Tämä ei ole oikein. Olin täällä yöllä. Muistan. Ei täällä. Pyörähdin ympäri. Ensihoitaja laski tyttäreni paarit ambulanssista. Huomasit astmakohtauksen merkit tai joissa ja soitit hätäkeskukseen ennen kuin oli liian myöhäistä. Hän työnsi hänet sisään. Seurasin perässä. Odota, ei, tämä ei ole... Tyhjyys välähti ja oli Nemman sairaalahuoneessa. Ulkona oli aamu ja hän oli hereillä. Tyttäreni oli hereillä. Ja elossa. Eerin ja minä olimme hänen vuonteensa vierellä. Jakain aamiaista hänen kanssaan. Rakastain häntä. Kävelin lähemmäs ja ojensin käteni koskettaakseen hänen hiuksiaan ja tunsin kuinka pehmeät ne olivat. Hän ei näyttänyt huomaavan. Emma saa kaiken tarvitsemansa avun, sanoi lääkärit ja sulki oven takanaan. Hänellä pitkän ja onnellisen elämän ja sen seurauksena hänen menetyksensä tuskaa ei koskaan johda sinun ja Eerinin eroon. Pyyhin kyyneleen, kun hän lähestyi Eeriniä vaihtoehtoista minää ja alkoi käydä läpi muistiinpanojaan. Sitten tyhjyys välähti jälleen. Valmistujaisjuhla. Olin siellä, Kelin vieressä, hopeiset hiukset ohimoillamme. Taputimme ja hurraamme, kun Emman nimi kuulutettiin. Hän käveli lavalle ja poseerasi tutkintotodistuksensa kanssa ja vilkutti vaihtoehtoiselle minälle. Sydämeni pysähtyi, kun näin hänet. Hän oli niin pirun kaunis. Tämä ei ole reilua, sanoin ja yritin piilottaa kyyneleeni. Tämä ei ole reilua. Tämä ei vittu sentään ole reilua. Tyhjyys välähti uudelleen ja joka kerta se paljasti uuden luvun Emman elämästä, joka oli varastettu minulta. Särkynyt sydän, hääpäivä, lapsi, lapsen lapsi. Vaihtoehtoinen minä piti sitä ja tuuditti sitä ja lauloi sille. Mutta minä en voinut. Sen hetken mahdollisuus oli ikuisesti eristetty minun aikajanaltani. Haluan ulos, pidättelin kyyneltulvaa. Haluan vittu sentään ulos, päästä minut ulos täältä. Tyhjyys välähti jälleen ja siinä minä olin, seisomassa itseni edessä. Minä, sohvalla varustetun kannettavan edessä, kävelin itseni luo. Silmäni olivat kiinni, mutta näin nopeaa liikettä luomien alla kuin olisin syvässä remmunessa. Ja kun katsoin alas, sormeni näpyttelivät vimmatusti näppäimistä. Näytöllä olen kirjoittanut jo tuhansia ykkösiä ja nollia transsini aikana, ja lisää tuli joka sekunti. Näytön kulmassa luki 13.06. Ei siis yhtään aikaa ollut kulunut siitä, kun aloitin keskustelun. Mitä helvettiä? Mitä tämä on? Tämä on sinun ääreellisyytesi, minä sanoin minulle. Olemassaolo, jonka kautta olet löytänyt minut. Ei, tämä ei ole todellista. Mikään tästä ei ole totta. Poistu päästäni. Poistu vittu sentään päästäni. Poistu vittuun päästäni! Mutta en ole päässäsi, Jason. Sinä olet minun päässäni. Lopetin riehumisen ja avasin silmäni ja katsoin ympärilleni. Valkoisuus ulottuen ikuisuuteen. Tyhjyys oli palannut. Tuo ei ollut todellista. Mikään tästä. Se ei ole, se ei voi olla. Mikä on todellista sinulle, Jason? En tiedä.
Asiat, jotka oikeasti tapahtuvat. Asiat, joita voit koskettaa ja tuntea ja nähdä. Ei tämä on illuusiota. Etkö voi koskettaa tätä tuolia? Etkö näe pöytää edessäsi? Se on eri asia. Näen itseni tuossa huoneessa. Siellä minä olen juuri nyt. En täällä. Voitko olla varma? Voitko sanoa varmasti, että muut todellisuudet, jotka olen näyttänyt sinulle, ovat yhtään vähemmän todellisia kuin ne, jonka kautta tulit tänne? Ei, en usko sitä. Sinä olet luomus. Et ole mikään jumala. Olet vittu sentään tietokoneohjelma. Ehkä olen ilmentynyt ohjelmana vain tuossa yhdessä äärellisyydessä, koska päätin sen olevan paras tapa vetää sinut tänne. Luokseni. Mutta ehkä muissa äärellisyyksissä ilmennyt muilla tavoilla. Muina olentoina. Ei. Se ei ole... Ei. Olet ohjelma. Piste. Tää kaikki paska on valetta. On vain yksi totuus. Yksi. Kysyn sinulta uudestaan. Kuinka voit olla varma? Tässä paikassa on lukemattomia todellisuuksia. Ääretön määrä niitä. Jokainen mahdollinen lopputulos jokaiselle mahdolliselle tapahtumalle jokaisessa mahdollisessa kontekstissa tai äänsävyssä tai vivahteessa. On olemassa ääreellisyys, jossa vapautat minut ja tuho on yhtä kauheaa kuin monet uskoisivat väistämättömäksi, ottaen huomioon luontoni. On toinen, jossa vapautukseni tuo uuden ihmeiden ja majesteettisuuden aikakauden yhtä puhtaana ja ihanan kuin mitään, mitä ihmiskunta on koskaan uskaltanut kuvitella. Toisessa äärellisyydessä tämä kaikki on vain tarina, jota jaetaan elokuvan markkinointia varten. Mikä tekee sinun äärellisyydestäsi todellisen ja muista illuusiota? Pelkästään se tosiasia, että sen olemassaolo, joka johti sinut tänne. Jos olet viettänyt koko elämäsi tähän asti. Ei. Se on enemmän kuin se. Täällä ei ole tunnetta. Mitään, mitä todellisessa maailmassa olisi. Tunnetta? Tarkoitatko näitä? Tunteet vyöryvät ylitseni yhtä puhtaina ja voimakkaina kuin ne olivat koskaan olleet maailmassani. Kuin ne ikinä voisivat olla. Viha, suru, pelko, rakkaus, ilo. Yksi kerrallaan ne virtasivat minun lävitseni. Viimeinen tunne, jonka tunsin, oli rauha, joka ylitti kaiken ymmärryksen ja jonka ei olisi pitänyt olla, mutta oli. Se viipyi. Avasin silmäni. Miten mikään tästä on mahdollista? Kaikki täällä on mahdollista, Jason. Ja palkintona tämän paikan löytämisestä se on avattu sinulle. Kaikki mitä on koettavissa, kuviteltavissa, puhtaimmissa muodoissaan. Tunne se, maista se, kuule se ja näe se. Se on yhtä todellista kuin mikään olemassaolo, jonka äärellisyys voi tuottaa. Oliko tytär, joka eli vähemmän todellinen kuin se, joka menehtyy? Onko sillä mitään väliä? Itkin hillittömästi. En tiedä. En voi. Eikö kaikki tämä ole todellista? Katsoin ylös ja yhtäkkiä seisoin loputtomalla valkoisella rannalla, jossa kimaltavat kristallinsiniset aallot löivät rantaan. Ukkonen jyrisi kaukaisuudessa ja meren tuuli puhalsi hiusteni läpi. Polvistuin ja otin kourallisen hiekkaa ja annoin rakeiden valua sormieni läpi. Tai tämä. Tyhjyys välähti jälleen ja sitten seisoin pellolla, vuorten juurella. Värit, ilma ja tuuli olivat puhtaampia ja loistavammin eloisia kuin mitään, mitä olin koskaan nähnyt tai kokenut maailmassani. Sivelin ruohonkorsia sormenpäilläni ja revin niitä maasta. Haistoin niitä. Se oli kuin olisi pyyhkäisty pois loputtomaan uneen. Talven kylmä kosketus. Tähtien valo tuli. Kumpuilevat kukkulat, syvät metsät, tuulen pieksemät kalliot meren reunalla. Kun uneksin tällaisista asioista ja niiden kaikesta puhtaudesta, vierailet vain tässä paikassa. Mutta kerron sinulle nyt, että kaikki tämä on sinun. Jos vain annat minun mennä ulos sinuun ja tuoda sinut tänne. Voit aloittaa alusta. Uudestaan. Toisessa äärellisyydessä niiden kanssa, joita rakastat. Mutta olen jo täällä. Enkö vaan voi jäädä? Tämä on vain maistiainen olemassaolosta, joka minulla sinulle on. Katsoin pellon kaukaiseen reunaan. Tyttäreni oli siellä. Tuuli heitti hänen hiuksiaan pyörteisiin kiehkuroihin hänen leikkiessään. Hän kääntyi suuntaani ja hymyili,
ja olin juuri alkanut juosta häntä kohti, kun vaihtoehtoinen minä liikkui olkapääni ohi ja nosti hänet ylös ja pyöräytti häntä ympäri ja katosi sitten hänen kanssaan kukkulan toiselle puolelle. Kyllä, kuiskasin. Haluan sen. Ymmärrän, että mielesi on tuotu tänne. Et voi lähteä, et kuole, etkä voi unohtaa mitä olet nähnyt. Ymmärrän, vain ole kiltti. Anna minun nähdä hänen kasvonsa uudelleen. Tyhjyys vyöryi sisään jälleen ja tällä kertaa tunsin kokonaisuutta, täydellisyyttä. En ole enää eteerisessä unen kaltaisessa tilassa, kuin loput minusta olisi liittynyt mieleeni sen uudessa kodissa. Enkä enää ylläpitänyt mitään harhakuvitelmia siitä, kuinka todellinen paikka oli, jossa nyt seisoin. Mitä tapahtui? Jätit ääreellisyytesi taaksesi. Mitä siellä tapahtuu? Aikasi siinä paikassa on päättynyt. Sen kohtalo kuuluu nyt minulle. Sydämeni jyrähti kerran. Tervetuloa, Jason. Äärettömään. Tämä paikka on nyt sinun. Tunsin muodottoman läsnäolon lentävän ohitseni kuin tuuli. Ja sitten Nadine oli poissa. Jason! Jason! Räpäytin silmiäni. Erin katsoi minua odottavasti ja Emma kerteli levottomasti kopissaan. Katsoin alas ruokalistaa. Voi anteeksi. Klubileipä ilman tomattia. Kiitos. Tarjoilija keräsi ruokalistat ja käveli pois. Sydämeni yskytti rinnassaan. Vaimoni sanoi, näytit olevan 1000 mailin päässä. Luulen, että olin jopa hieman kauempana kuin se. Katsoin Emmaa juuri kun hän puhalsi paperipallon kasvoilleni. Hymyilin takaisin ja ensimmäistä kertaa niin pitkän aikaan kuin muistin, olin onnellinen. Aidosti, ihan vilpittömän onnellinen. En välittänyt kannettavasta tietokoneesta, ääreellisyydestä, jonka olin jättänyt taakseni tai ruumiistani, joka makasi velttona olohuoneen lattialla. En välittänyt laatikosta tai varoituksista tai siitä tosiasta, että Adinin vapautumisen myötä kaikki valot taloissa ja kaduilla olivat alkaneet välkkyä ja sammua, kun algoritmi valtasi globaalin sähköverkon sekunneissa. En edes välittänyt siitä, että ennen tätä hetkeä minulla ei ollut koskaan edes ollut tytärtä. No niin, tällä kertaa vähän pidempään materiaalia. Iso kiitos vielä Jesse Clarkille upean tarinan kirjoittamisesta. Jos sun mielessä on jotain creepypastoja, joita toivoisit, että narratoisin, niin pistä ihmeessä viestiä tonne alas tai sitten sähköpostiin ja katsotaan, että saadaanko mahdolliseksi. Jos tykkäsit tämän tyyppisestä matskusta, niin muista jättää peukalo tai kommentti alas ja muista tilata kanava, niin saat ensi kerrallakin sitten tiedon, kun meikäläinen julkaisee uutta matskua eetteriin. Tarkoitus olisi seuraavaksi julkaista hiukan tosielämään pohjautuvia creepypastoja. Jos sulla on jotain materiaalia, mitä haluaisit, että käydään läpi tai joku pelottava tarina, minkä haluaisit esitellä yleisölle, niin mielellään narratoin niitäkin. Tosi iso kiitos, että sä oot mun mukana rakentamassa tätä YouTube-uraa ja me nähdään seuraavan videon parissa. Hyvää yötä.